tekivät kuin pietkaan varmaan ja väärät valssia, ottivat oman tien ja palastivat kotimaille. Mutta mene, ja satuit minun valmiin ja orjilolle, suhtia ja tattaria Lipposen hallituksia vastaan. Kaunia Lipposia, mitä kolmea itäisen maan viisasta miettä vastaan. Mene myös sinne peinikkeemme juuttaa maalle, maalini kauan. Rahaa ja virtaa heitä kaikki kaksi vuotta. Älä viikko. Poikaan, tunnetus on minun kädessäni. Tällä minulla on kaikki korttia ja kattaria vastaan. Kaikki eläkeläisten puolissa seskallisia vakavaa omia. Tällä minä haluan taistella nyt noita kolmea itäisen maan viisasta miestä vastaan. Maasta ulos tuosta sisään, siitä minun lappani pitää. Säädämme hyviä lakeja. Taivaan joudut höyden kielin alkoi laulamaan. Maan rakka uudest Jumalan, kun teki meille tämän maan, josta onpi ilo saatu koko maailmalle. Synti suuri surkia, kun särki taivaan. Ja täytyy vasaan, vai jo herra Jumala. Maan rakka kiitos Jumalan, kun teki meille tämän maan, josta onpi ilo saatu koko maailmalle. En joutui matkaan, me käymme riepuilleen. Kuntuset, riepuilleen, riepuilleen. Talven maato yhtaa veeti kiukalle jäilleen. Reikeet, reikeet, nouse vastaamaan. Tummi haula ja lasten, se haula laulutaan. On kyyn haula lähtö, pikku kutsa kutsutaan. Ja liinat on tehtyä ja haluaiden maan. Kuntuset, riepuilleen. Thank you.